Se nyt on ainakin erittäin mukavaa, jos joskus pääsee semmoisiin paikkoihin, missä ei kukaan ei ole käynyt. Sitten se tunne, että sä oot niinku painoton, vähän niinku avaruudessa, että et sä pysyt, jos sä pysähdyt, niin sä leijut siellä luolassa vaan. Sitten ne on tietysti erittäin kauniita, ne luolat ja sitten se sukeltaminen ylipäätänsä on aina ollut hauskaa, että kun veden alla on jollain tavalla mukavampaa. Siellä on hiljasta. Sitten kun sukelletaan tietysti, niin sitten se tehdään hyvin ja sille on hauskaa. Ja sitten ehkä sukelluksen jälkeen ei ole niin tarkkaa enää, että sitten on vähän rennompaa. On oltava vähän semmoinen rento meininki koko ajan, että jos rupeaa liikaa jännittää ja eihän se ole sitten hauskaa enää eikä sitten tule mitään, että jotkut on vähän semmoisia tiukkiksi, mutta eihän ne nyt ole ollut meidän reissulla ikinä mukana. Niin. Työkaverit on helvetin hyviä ja on hyvä henki töissä ja aina on hauska, ei ikinä ei ole harmittanut mennä töihin. Työajat sopii mulle erittäin hyvin, että on vuorokausi kerralla töissä ja sitten on 3 vapaata. Et tietysti voi välillä joutua olemaan pyhät jouluaatot ja tämmöiset juhannukset töissä, kun muut on vapaalla, mutta sitten just kun harrastaa tämmöistä, niin aika helposti saa pitempiä vapaita sitten tekee. Joku tuuraa sua tai sitten ottaa siihen pari lomavuoroa ja tämmöistä, niin sitten pystyy vähän lähteä reissuun.